tappelut ja siellä on voittaja Satu Määttä Oulu Kyri. Tapala yksin päättynyt ottelu ja siellä voittaja on Noe Huhta OK HSKT Krosi. Ja kakkosen ottelu on 122. Juho Sammalaati Lukko, Ville Seri, Jeli Vaaresto. Matto 1, ottelu on 123. Atte Tihinen Lohse voitto, Semeri Mäenpää Ilmanen Kisarinen, Matto 1. Siis Matto Tatsi, 122 ottelua, Juho Saunala, Lapi Lukko, Ville Seri, Ville Vaala, Esko. Ja Matala Jukki päättyi otteluun ja siellä voittoi Semeri Mäenpää Ilmanen Kisarille. Ja Matala Jukki ottelun 124. Vilgen Vestman, AK, Kenski Tyyrä, Norgen, Isam, Ulma Aro, Luulio, Ruta Klub. Matto 1, Matto 1, Matto 1. Matto 1. Vilgen Vestman, AK, Kenski Tyyrä, Norgen, Isam Umaro, Luulio, Rotan Klub, Matto, Matto. Petteri. Ja Matala 2 päättyi ottelu. Ja siellä voittaja on Juho Hanala, Lapi Lukko. Ja Matala 3 päättyi ottelu ja siellä voittaja on Petteri.